Naisilla matkana on 6 kilometriä ja mielenkiintoinen kilpailu on odotettavissa siitäkin huolimatta, että ainakaan äsken ei vielä Päivi Tikkasta viime kauden mestaria näkynyt lähtölinjalla. Sen sijaan Anne-Mari Sandel, 16-vuotias, 17-vuotias Kalannin kisan suurlupaus oli siinä näkyvissä ja mukana on Ritva Lemettinen, muun muassa maratonmestaria, monta muutakin tässä Ritva Lemettinen numero 2, monta muutakin semmoista, jotka ovat jo saaneet tietää, että he juoksevat EM-kisoissa ja näin lähdetään liikkeelle. Matkana siis 3 kierrosta eli 6 kilometriä, joten aikaa on ratkaisuihin, kenenkään ei tarvitse vielä pitää mitään kovin suurta kiirettä. Tämä on muuten sikälikin hauska kilpailu, että siinä on ainakin 4 huippusuunnistajaa mukana ja huippuhiihtäjiä laskeskeli näkkipäätä 7. Siinä Tiiran sisaruksista toinen vilahtikin jo kuvaruudussa. Siellä sisarusten numerot ovat 37 Johannalla ja 38 Kirsillä, mutta tässä Anne-Mari Sandel ja Ritva Lemettinen kärkeen. Sitten numero 5 Karita Sunel, Turun Urheiluliiton edustaja, joka on niin ikään jälleen kerran tulossa. Toivottavasti nyt oikein tosissaan kärkeen. Ensimmäisen 2 kilometrin jälkeen Anne-Mari Sandel oli aivan yhdessä Ritva Lemettisen kanssa ja niin tämä parivaljakko on vieläkin, kun on juostu toista kierrosta noin 600 metriä. Kirsi Rauta näkyy siellä takana 3. Karita Sundel 4. Sitten numero 3 rinnassaan Merja Takamäki on seuraavana. Numero 56 Tuula Erkkilä, Sievin Sisu, yksi näistä hiihtäjistä siellä vilahtaa. Ja numero 7 on Satu Levelä. Tässähän on juoksijoita, joista osa on tosiaan jo EM-kisalippunsakin varmistanut. Maratonillehän valittiin 4 kilpailijaa jo aikaisemmin. Numero 9 näkyy sieltä Erja Ervonen keltaisessa ja punaisessa. Ja hänen takanaan on sitten Satu Levelä. Näissä merkeissä mennään toista kierrosta ja yksi kokonainen kierros vielä jäljellä. Anne-Mari Sandel on pari kertaa yrittänyt nykäisyä pudottaa Ritva Lemettistä ja nyt näyttää siltä, että hän tässä yrityksessä onnistuu. Hän on siis 17-vuotias suomalaisen juoksu-urheilun suuri lupaus. Jo viime kesänä väläytteli. Nuorten arvokisamitali on jo jotakin ja nyt sitten paljon enemmän on varmasti Anne-Mari Sandelilla edessään. Näyttää siltä, että yhtäkkiä etumatka onkin tullut aika selväksi. Ja niin menee sitten Anne-Mari Sandel sitä vauhtia, mitä häneltä on totuttu odottamaan. Ritva Lemettinen on tästä leikistä pudonnut ja voi saman tien kertoa, että 20 poikien joukkuekilpailussa Kankaanpään seudun Leisku kultaa, Turun Urheiluliitto hopeaa, Porin Tarmo pronssia ja 16-vuotisissa tytöissä Forssan Salama kultaa, Vammalan seudun Voima hopeaa, Raahen Vesa pronssia ja tässä menee sitten parivaljakko Ritva Lemettinen, Karita Sunel, eli tässä vaiheessa kilpailussa 2. ja 3. olevat juoksijat. Ei ollut odottavan aika pitkä. Anne-Mari Sandel sieltä tulee ylivoimaisessa johdossa ja vie tällä kertaa naisten sarjan mestaruuden. Aikaisemmat mestaruudet ovat tulleet omassa ikäluokassa. 16-vuotissa nyt olisi 18 vuotta ollut ikäluokka, mutta sinne Anne-Mari ei lähtenyt. Hänellä menestyksiä jo maailmalla GP-maastoissakin 3. ja 4. sijoja aikuisten naisten sarjassa. Samoin Lidingö, Loppetin voitto ja monta muuta kertovat siitä, millaista lahjakkuudesta on kysymys. Juoksutyyli on ehkä hieman kulmikas, mutta se on eteenpäin vievä ja jouduttava. Ja eikä sitä kannata varmasti ruveta yhtäkkiä miksikään muuntelemaan. Kun tällä tyylillä tulee hyvää tulosta, niin siihen pitää olla tyytyväinen ja iloinen ja onnellinen. Anne-Mari Sandel on toipunut lievistä jalkavammoistaan ja menee tosiaan sellaista vauhtia, mitä hänen odotettiin menevän jo alusta lähtien. Muuthan tässä kärkiryhmässä ovat enemmänkin olleet maratonareita. Tässä kuitenkin nyt Karita Sunel, joka on parhaimmillaan ehkä 1500 tai 3000 metrillä on ohittanut Ritva Lemettisen ja on lopussa varmasti varsin nopea. Ritva Lemettinenkin on siirtynyt maailman maratoneliittiin ehdottomasti tänä vuonna parannettuaan entistä ennätystään jo 4 minuutilla ja varmistettuaan paikkansa EM-maratonilla, jonne hänen tähtäimensä on varmasti asetettu. Mutta tässä Anne-Mari Sandel, joka mennä lipsuttelee siinä sellaista tahtia, että muilla ei ole ollut minkään näköistä puhumista. Kalannin kisan nuori nainen on määrätietoinen urheilija, on määrätietoinen elämässään muutenkin, on osannut järjestää oman
olonsa ja elonsa kotitalossaan, kotitilallaan sillä tavalla, että mennään osin urheilun ehdoilla, osin muilla ehdoilla. Tavallinen nuori nainen, mutta on vain tavallista parempi urheilija, näin voi sanoa. Ehtinyt jo maailmaakin kiertää ja hänellähän on käynyt kotona muun muassa kenialainen huippujuoksija vierailulla. Ja nyt taas Ritva Lemettinen kiristää tahtia. Karita Sunelilla pieniä vaikeuksia kakkossijasta. Tässä käydään kovaa kamppailua. Mikään ei ole vielä ratkennut ja nyt vuorostaan Karita Sunel ottaa näistä kahdesta etumaisen paikan, mutta Anne-Mari Sandel on jo kiertymässä loppusuoralle. Pitänyt hyvää tahtia tässä 6 kilometrin matkalla ja varmasti lupaava tämä kausi ja lupaava tulevaisuus yleensäkin edessään. Kyllähän nämä maastojuoksut ovat sellaista mukavaa kestävyysjuoksujuhlaa, jota aina kelpaa kunnolla seurata ja Anne-Mari Sandel on yksi niistä, joita kannattaa tarkkaan katsoa ja kakkostilasta. Kilpailu jatkuu entistä kovempana. 5 on siis Karita Sunel, Turun Urheiluliitto ja Ritva Lemettinen Vaasan Vasama vierellään. Anne-Mari Sandel, Kalannin kisa, on mestaruuden voittajana maalissa hetken päästä. Ei mitään epäilystä, ei huolen häivääkään hänellä. Varmasti hän alun juoksi tarkkaillen, lopun otti sitten täysillä. 800 metriä tassin 09.15. 1548. Tässä kannattaa sitten katsoa, kuinka kakkostilalle loppujen lopuksi käy ja näyttää siltä, että maileri ja lyhyempien matkojen juoksija Karita Sunel on loppukirissä terävämpi kuin Ritva Lemettinen, jonka askel on maratonmaisen matala, mutta silti kyllä jouduttava. Ei hän periksi ole antanut, mutta Karita Sunel on jälleen tulossa lähemmäs kärkeä. Hänellä oli vähän huono vuosi välillä, mutta nyt kuitenkin tulee maastoista hopeaa. Ja hymy karehtii jo suupielissä ja bronssin ottaa Ritva Lemettinen. Taustalla näkyy sitten Kirsi Rauta, joka on sijoittumassa 4. Hänkin maratonareita, jotka sitten näemme EM-kisoissa. Tässä Kirsi Rauta, sitten 3 Merja Takamäki ja 56 Tuula Erkkilä, paremmin hiihtäjänä tunnettu, ja hänen jälkeensä Erja Ervonen. Ja Satu Levelä siellä perässä. Suurin yllättäjä näissä maastokisoissa naisten sarjassa. Hiihtäjä Sievin sivusta. Hauskaa kysellä nuorelta juoksevalta naiselta, että millainen oli taktiikka, tai ottaa varovasti vähän alussa? Joo, mulla oli sillä, että en mä ainakaan, kun mulla on jalka ollut vähän kipeä, ei ainakaan heti sitä. Ettei se vaan sit revi niin, että se menee alta pois. Mut oli taktiikka, että mä ensin on siinä ihan toisten mukana ja tunnustelen miltä tuntuu. Ja sit jos tuntuu hyvältä, niin sit voi lähteä. Eli nyt tuntuu hyvältä. Joo. Eli jalka ei kiusannut. Mikä siinä oikein on sitten? No se tuolla istuinkymmyssä ja kiinnityskohdassa on jotain vikaa, että se ei ole ihan niinku kiinnittynyt vielä ja jotain sellaista siellä on. Mutta toiveita paranemista on toki tietysti. Joo, täytyy uskoa, että se paranee. Uskallatko ratsastaa? Joo. Entäs mitäs nämä muut harrastukset ovat jaksavat? Sinähän soittelit ja mitä kaikkea sinä oikein teit? Joo, no mä en ole kyllä enää soittanut, en ole mitään tunneja käynyt, se on vähän jäänyt, mutta ratsastus ja nämä eläimet on pysynyt mukana, että se on. Sopivia kilpakumppaneitakin. Juoksitteko koskaan kilpaa, Ponisi ja sinä? No en tiedä, kyllä sitäkin on joskus tullut. Oikein hyvää alkavaa kesää. Kiitos. Kun tätä naisten kilpailua ajattelee, niin eipä siinä nyt hirveitä yllätyksiä oikeastaan ollut. Anne-Mari Sandelin meno tiedettiin jo etukäteen niin vahvaksi, että muiden pitää olla tosi rautaisessa kunnossa, jos aikovat hänet päihittää. Minuutti 40 sekuntia Anne-Mari Sandelista 10. Minna Rinteeseen. Hiihtäjä Merja Lahtisen näette siellä vielä 10 parhaan joukossa. Tuttuja nimiä. Hiihtäjä Virpi Niemi siinä 11 ja tässä näitä paljon muitakin löytyy. 2 starttia on vielä jäljellä näistä maastokilpailuista.